One day, Hitler was telling me to come with him in the hall, and there a recording was played of Liszt's preludes. And he said the very first parts of this prelude will be the victory fanfare for the next campaign. And the next campaign will start tomorrow, and it will be Russia. Siitä tuli kaikkien aikojen suurin, katkerin ja verisin maataistelu. Sillä se vaati ainakin 25 miljoonan ihmisen hengen. Kaksi historian mahtavinta armeijaa törmäsi yhteen. Miesvoimiin, rintamalinjojen yhteispituuteen sekä aseiden, ammusten ja hyökkäysvaunujen määriin nähden ei toista samanveroista taistelua ole koskaan käyty, eikä ilmeisesti käydä. Kaksi kaikkien aikojen suurinta totalitaarivaltiota kävi toistensa kimppuun kuin esihistorian liejusta nousseet käsittämättömän villit, puolisokeat ja järjettömät hirviöt. Tästä oli tuleva taistelu viimeiseen saakka. Se oli tekevä lopun vanhan Euroopan valta-asemasta, muuttava peruuttamattomasti maailman voimatasapainon, sillä vaikka ei tätä alussa selvästi tiedostettu, voittajasta oli tuleva ainoa valtio, joka pystyisi kilpailemaan Yhdysvaltojen kanssa vauraudesta ja teknisestä kehityskyvystä, ja kenties lopulta voittamaankin sen. Hitler oli hautonut hyökkäystä Neuvostoliittoon siitä asti, kun hän 1933 nousi valtaan, ja ehkä aikaisemminkin, sillä Mein Kampfissa hän sanoo: kun puhumme uusista alueista, meidän tulee ajatella Venäjää, kohtalo itse osoittaa sinne tien. Hitlerin idänpolitiikka oli alussa samanlaista kuin lukemattomien aikaisempien preussilaisten ja saksalaisten valtiomiesten. Venäläiset tuli eristää. Tosin 30-luvun puolivälissä länsimaat näyttivät kommunismin pelossaan huolehtivan siitä Hitlerin puolesta. Münchenin kokouksesta Neuvostoliitto jätettiin tavalliseen tapaan syrjään, vaikka se oli Tšekkoslovakian liittolainen, päinvastoin kuin Iso-Britannia, ja vaikka vain Neuvostoliitto oli luvannut auttaa Tšekkoslovakiaa, jos sinne hyökättäisiin. Yhdysvaltojen presidentti Franklin Roosevelt sanoi Washingtonissa Ison-Britannian lähettiläälle: englannin varakkaat luokat pelkäävät niin kovasti kommunismia, joka tähän mennessä ei ole uhannut niitä lainkaan, että ne ovat itse syöksyneet natsismin syliin, eivätkä nyt tiedä, mikä neuvoksi. His name upon it as well as mine. Münchenin kokouksen jälkeen Yhdysvallat noudatti yhä paljolti eristäytymispolitiikkaansa, eikä sitä näyttänyt edes kiinnostavan, että sodan vaara oli Euroopassa torjuttu. Sekä Iso-Britannia että Ranska jatkoivat Hitlerin lepyttelyä. Natsijohtajat kuten Ribbentrop otettiin lämpimästi vastaan Länsi-Euroopan pääkaupungeissa, vaikka tšekkien ja Saksan juutalaisten tiedettiin kärsivän natsien raakuuksista, ja lisää arvottomia papereita allekirjoitettiin juhlallisesti. Läntiset valtiomiehet jopa suhtautuivat vakavasti Hitlerin ajatukseen Saksan sijaisten hallitsemasta Suur-Ukrainasta, toivoen epätoivoisesti tyydyttävänsä Hitlerin ahneuden vihatun Neuvostoliiton kustannuksella. Sen pani merkille myös Stalin, joka aikaa myöten oli yhä vakuuttuneempi siitä, että Englannin ja Ranskan todellisena päämääränä oli Hitlerin yllyttäminen häntä vastaan. Münchenin sopimusta seuraavat kuukaudet olivat Neuvostoliitossa ahdistavia, vaikka 30-luvun puolivälin puhdistukset alkoivat jo olla menneisyyttä. Neuvostokansan hiljaiselle enemmistölle elämä oli tullut hieman helpommaksi ja hieman viihtyisemmäksi.
Joidenkin venäläisten keskuudessa alkoi kuitenkin herätä epäilyksiä puna-armeijan paljon mainostettuun voittamattomuuteen nähden, sillä puhdistukset olivat pahoin heikentäneet sen johtoa. 90% kenraaleista, 80% eversteistä, 3/5 sotamarsalkasta sekä yli puolet armeijakuntien ja divisioonien komentajista oli teloitettu. Tämä ei tietenkään ollut jäänyt Hitleriltä huomaamatta. Ennen puhdistuksia puna-armeija oli ollut koko Venäjän vallankumouksen mahtavin voima. Aina avoin uusille ajatuksille ja kelpasi sikäli esimerkiksi koko maailman armeijoille. Nyt yksityistä aloitteikkuutta ei enää arvostettu, eivätkä poliittisen opin iskostamisen ohjelmat ottaneet huomioon uusia liikuntasodan, salamahyökkäysten ja voimakkaan lentoaseen oppeja, joihin sen sijaan Hitlerin nuoret panssariupseerit vakavasti paneutuivat. Kun natsit hyökkäsivät Tšekoslovakiaan maaliskuussa 1939, rikkoen räikeästi vain puoli vuotta aikaisemmin allekirjoitetun Münchenin sopimuksen, läntisten johtajien oli viimein pakko edes kosiskella Neuvostoliittoa. Moskovan vastalause Saksalle oli muotoiltu paljon ankarammin kuin esimerkiksi Ison-Britannian pääministerin Chamberlain. Hitler näet otti myös Liettualta Memelin alueen ja unkarilaiset miehittivät Karpato-Rutenian. Myös Puola katsoi ystävyyssopimuksesta huolimatta asiakseen käyttää hyväkseen Tšekoslovakian avuttomuutta ja anastaa muutaman 104 kilometrin suuruisen alueen. Lisäksi Italia valmistautui valtaamaan Albanian. Neuvostoliiton kannalta rauhanhäiritsijät olivat kiusallisen lähellä sen omia rajoja. Viikon kuluessa britit ehdottivat Englannin, Ranskan, Neuvostoliiton ja Puolan kesken neuvotteluja uusien hyökkäysten estämiseksi Euroopassa. Neuvostoliitto lupasi liittyä mukaan, jos Puola haluaa. Puolan juonitteleva ulkoministeri Eversti Beck kuitenkin sai Chamberlainin luopumaan ajatuksesta ja sen sijaan vain takaamaan Ranskan kanssa Puolan koskemattomuuden. Chamberlainin ystävät olivat, uskomatonta kylläkin, neuvoneet häntä luottamaan mieluummin pieneen kokemattomaan Puolan armeijaan kuin Neuvostoliiton määrättömiin joukkoihin. Muiden muassa Winston Churchill korosti jyrkästi, että tällainen takaaminen oli suoranainen ansa, ellei mukaan otettaisi myös Neuvostoliittoa, koska ei Englanti eikä Ranska ollut Puolan rajanaapuri, kuten Neuvostoliitto. Siitäkin huolimatta Chamberlain myötäili Puolan toiveita ja jätti Neuvostoliiton pois laskuista, mutta ulotti takuut koskemaan myös Romaniaa ja Kreikkaa, joiden kanssa länsimailla ei niin ikään ei ollut yhteistä rajaa. Mielipidetiedustelun mukaan 90 britistä kannatti läheistä yhteistyötä Neuvostoliiton kanssa. Chamberlain ainoastaan ehdotti, että Neuvostoliitto takaisi erikseen Puolan, Romanian ja Kreikan, kuten Englanti ja Ranska. Kävi kuitenkin ilmi, että kyseiset maat eivät halunneet Neuvostoliiton takuita, sillä ne pelkäsivät tätä siihen aikaan enemmän kuin natseja. Puolan johdon piirissä tuli suosituksi sanonta: saksalaisten kanssa ehkä menetämme vapautemme, mutta venäläisten kanssa menetämme varmasti sielumme. Neuvostoliitto vastasi ehdottamalla rehellistä sotilasliittoa Englannin ja Ranskan kanssa, mutta Chamberlain torjui sen jälleen Puolan tahdosta. Maansa turvallisuudesta huolestuneelle Stalinille kävi yhä selvemmäksi, että länsivalloista ei ollut liittolaisiksi mahdollisin yhteenoton syttyessä, ja hän alkoi sen vuoksi muuttaa ulkopolitiikkaansa. Ensiksi hän vaihtoi ulkoministerinsä. Kansainliiton kannattajan ja länsimaiden ystävän Litvinovin tilalle tuli Stalinin uskollinen käskyläinen, tunteeton Molotov, nimi, jonka kanssa Eurooppa joutui tekemisiin vähintään sukupolven ajaksi. Molotovin nimitys ei kuitenkaan heti tuonut merkittävää muutosta Neuvostoliiton asenteisiin. Moskovassa esitettiin kesällä virallisen tahon siunauksella täysille katsomoille Eisensteinin uutta elokuvaa Aleksanteri Nevski. Sen aihe oli voimakkaasti saksalaisvastainen. Se kertoi voitosta, jonka venäläiset saavuttivat keskiajalla saksalaisesta ritarikunnasta, vihjaten samalla selvästi,
että jokainen Saksan taholta tuleva hyökkäys torjuttaisiin yhtä armottomasti. Molotovin ensimmäinen merkittävä puhe ulkoministerinä oli suuressa määrin hyökkäys Saksaa vastaan, joskin hän arvosteli myös Englantia ja Ranskaa. Kukaan ei juuri kiinnittänyt huomiota hänen mainintaansa vireillä olevasta kauppasopimuksesta natsien kanssa, eikä siihen, että fasistisen Italian kanssa sellainen oli jo onnistuneesti solmittu. Englannissa lisääntyi painostus jonkinlaisen sopimuksen aikaansaamiseksi Neuvostoliiton kanssa. Chamberlain puolustautui ilmoittamalla, että diplomaattiedustaja lähtee Moskovaan tunnusteluihin. Saksaan hän oli ollut valmis menemään itse, mutta nyt Stalinin kanssa käytäviin neuvotteluihin hän katsoi parhaaksi lähettää vain alemman virkamiehen. Ehdotus ei miellyttänyt ollenkaan Neuvostoliittoa, joka puolestaan ehdotti, että Englanti ja Ranska lähettäisivät sotilasvaltuuskunnat. Parin viikon vitkastelun jälkeen molemmat länsivallat suostuivat. Ne eivät kuitenkaan lähettäneet täysin valtuutettuja korkeita kenraaleja, kuten Neuvostoliitto selvästi odotti, vaan ainoastaan joukon tuntemattomia, miltei eläkkeelle siirtyneitä sotaherroja, joilla ei ollut varsinaisia valtuuskirjoja. Kaiken lisäksi Englannin meriministeriö kieltäytyi luovuttamasta neuvottelumatkaa varten risteilijää, ja kun ulkoministeriö ei sallinut matkan tekemistä lentokoneella eikä junalla, lähetystöt joutuivat menemään Moskovaan hitaalla matkustajalaivalla ja tulivat perille vasta lähes viikon päästä elokuun puolivälissä. Neuvottelut jumiutuivat pian niin sanottuun Puolan esteeseen. Neuvostoliitto halusi tarvittaessa oikeuden hyökätä Saksaan Puolan kautta. Puolalaiset eivät suostuneet missään tapauksessa, eikä Englannin hallitus halunnut painostaa heitä. Neuvostojohto tulkitsi tämän niin, ettei käyttökelpoisen sopimuksen solmimiseen ollut aikeitakaan. Viimein Neuvostoliitto esitti melkein uhkavaatimuksen. Siihenkään ei tullut asiallista vastausta, ja kahden vuorokauden kuluttua Hitlerin ulkoministeri Ribbentrop oli jo matkalla Moskovaan allekirjoittamaan koko maailman tyrmistykseksi Saksan ja Neuvostoliiton välistä hyökkäämättömyyssopimusta. One day when we were on the Obersalzberg and just sat down for dinner in Hitler's dining room, Hitler got a message from a servant and he was flushing red in his face. He banged with his fist on the table and he said with quite an emotional voice, now I have it, now I have it. And afterwards he showed us a surprising thing to us, a cable of Stalin to Hitler, that the pact between Russia and Germany will be signed this evening. Hitlerillä oli varmasti ollut mielessä viime hetken sopimus Stalinin kanssa siitä asti, kun Englanti ja Ranska olivat taanneet Puolan. Ainakin jos hän halusi välttää sotimisen kahdella rintamalla Puolaan hyökätessään, mihin hän oli jo huhtikuusta asti päättänyt ryhtyä. Yhdysvallat oli varoitellut Englantia toukokuusta lähtien sen johdosta, että Saksan diplomaatit olivat alkaneet kosiskella venäläisiä kauppaneuvottelujen varjolla, vaikka näiltä ei ollutkaan saatu vastakaikua, ennen kuin Neuvostoliiton sekä Englannin ja Ranskan neuvottelut olivat päätyneet farsiksi. Neuvostoliitto oli samana kesänä huolissaan myös itäosistaan, missä se kävi julistamatonta ja lehdissä huomiota vaille jäänyttä sotaa Mongoliassa Japania vastaan. Stalin halusi päästä eroon tästä selustaansa häiritsevästä uhasta, ja Hitlerin lupaus taivuttaa japanilaiset luopumaan vaatimuksistaan ehkä sai hänet valitsemaan mieluummin sopimuksen natsien kuin Englannin ja Ranskan kanssa. Kun lännen valtiomiehet yhä pohtivat, miten Hitlerin ja Stalinin sopimus piti tulkita, viikon päästä, ensimmäisenä syyskuuta, Hitler hyökkäsi Puolaan.
Huolimatta Chamberlainin neuvonantajien ennusteluista, että Puola pystyisi tekemään vastarintaa ainakin 3-4 kuukautta, kaikki oli ohi parin viikon kuluttua. 3. syyskuuta 2 päivän miettimisen jälkeen Englanti täytti Puolalle antamansa lupauksen ja julisti Saksalle sodan. Ranska seurasi perässä muutamaa tuntia myöhemmin. Puolalle siitä kuitenkaan ei ollut apua, kuten epäilijät olivat jo huomauttaneet, eikä liittoutuneiden yritys hyökätä Saksaan lännestä voinut vähentää itäpuolella Puolan armeijaan kohdistuvaa painetta. Neuvostoliiton lehdistö moitti suuresti läntisiä hallituksia selkärangattomuudesta. Seitsemäntenä toista syyskuuta, kun Puolan järjestynyt vastarinta oli täydellisesti romahtamassa, neuvostojoukot valtasivat Puolan itäosat Saksan kanssa solmittuun sopimukseen sisältyvän salaisen asiakirjan mukaisesti. Kuukautta myöhemmin, kun Wehrmacht sekä puna-armeija juhlivat yhteisellä paraatilla voittoaan, Moskova leimasi Englannin ja Ranskan hyökkäjävaltioiksi, koska nämä halusivat jatkaa sotaa edelleen, vaikka Puola oli jo hävinnyt. Nyt kun Neuvostoliitto oli turvannut sekä läntisen että itäisen rajansa, sen huomio kääntyi pohjoiseen, Suomea kohti. Suojatakseen toiseksi suurimman kaupunkinsa venäläiset vaativat, että Suomi vaihtaisi vain 30 kilometrin päässä Leningradista olevan alueensa muualla sijaitsevaan ja vastaavasti suurempaan Neuvostoliiton alueeseen. Suomalaisten kanssa käytyjä neuvotteluja ei lainkaan helpottanut Moskovan tyly asenne, jossa ilmeisesti heijastui sekin, että Neuvostoliitto oli vastikään pystynyt hankkimaan lännestä useiden tuhansien neliökilometrien suuruiset alueet, menettämättä enempää kuin muutamia satoja sotilaita. Suomalaiset osoittautuivat kuitenkin perin erilaiseksi pulmaksi kuin onnettomat puolalaiset. Kun sota marraskuussa syttyi, se vaati Neuvostoliitolta yli 200 000 ihmisen hengen ja horjutti kertakaikkisesti käsityksiä puna-armeijan voittamattomuudesta. Tämäkään ei jäänyt Hitleriltä huomaamatta. Suomalaisten vastarinta oli sankarillista, mutta Neuvostoliiton kannalta sotaa tuskin olisi voinut käydä harkitsemattomammin, niin sotilaallisessa kuin diplomaattisessa mielessä, sillä menettely ei saanut osakseen muun maailman myötätuntoa. Kun neuvostokoneet alkoivat pommittaa Helsinkiä, Yhdysvallat julisti Neuvostoliiton kauppasaartoon, ja myös Italia kutsui lähettiläänsä pois Moskovasta. Englanti ja Ranska toimittivat avoimesti Suomelle aseita. Ruotsi ei kuitenkaan sallinut länsivaltojen kuljettaa joukkoja alueensa kautta, mikä osoittautui olevan niille helpotus, sillä ne olisivat joutuneet tuona ensimmäisenä sotatalvena taistelemaan sekä Neuvostoliittoa että Saksaa vastaan. Neuvostoliiton välit länsimaihin olivat huonoimmillaan. Neuvostojohto pelkäsi, että sota Suomea vastaan saattaisi houkutella Englantia ja Ranskaa sopimaan kiistansa Saksan kanssa Neuvostoliiton kustannuksella. Sen epäilykset heräsivät, kun Rooseveltin henkilökohtainen edustaja Sumner Wells kävi Berliinissä, Roomassa, Lontoossa ja Pariisissa, mutta ei Moskovassa, tunnustelemassa mahdollisuuksia rauhanneuvotteluihin. Niinpä Stalinilla oli kiire lopettaa sota jo 4 kuukauden kuluttua, vaikka ei Suomea ollut täydellisesti voitettu. Pelko länsivaltojen ja Hitlerin lähentymisestä siten, että natsit pääsisivät vapaasti käymään Neuvostoliiton kimppuun, alkoi painaa Stalinia nyt jatkuvasti. Puna-armeijan heikko suoritus Suomen talvisodassa aiheutti Neuvostoliitossa lähes kuumeiset sotavoimien uudistustoimet. Thank you.
Ennen kuin uudistukset pääsivät kunnolla käyntiin, Hitler kuitenkin miehitti Tanskan ja Norjan jo kuukauden kuluttua Suomen talvisodan päättymisestä. Hänen vaivaton menestyksensä oli Neuvostoliitolle järkytys, koska tälle oli tärkeää, ettei Saksa saisi liian voimakasta asemaa sen länsirajoilla. Kun uskomattoman nopeaa voittokulkua seurasi vielä Alankomaiden luhistuminen lyhyessä ajassa, Neuvostoliitto kävi sitäkin levottomammaksi. Niinpä Dunkerquen evakuoinnin ihme herätti neuvostojohdossa miltei hysteeristä huolimusta. Sodan päättyminen lännessä ei olisi ollut sen etujen mukaista, kun puna-armeija oli yhä sekasortoisessa tilassa. Oli kuvaavaa, että juuri silloin, kun Hitlerin panssarijoukot survoivat voimatonta Ranskaa alleen kesäkuun 1940 alkupuolella, hän kerskaili kenraaleilleen, että seuraavana oli venäläisten vuoro, toisin sanoen juuri silloin, kun hänen sotilaallinen asemansa soi siihen mahdollisuuden. Ranskan aselepoa seuranneina viikkoina, jolloin Hitlerin suosio Saksassa oli huipussaan, kuten riemukas vastaanotto Berliinissä osoitti, hän ilmoitti muille natsijohtajille päätöksestään hyökätä Neuvostoliittoon jo seuraavana kesänä. Kerrellessään berliiniläisten suosion osoitusten keskellä Hitler yhä epäröi, pitäisikö hänen hyökätä Englantiin jo syksyllä. It was on the 31 of July. Hitler talked to his to the men surrounding him and told them that something must have happened in London. The British had seemed to be encouraged again, and he pretended that some discussions between Moscow and London had been overheard. I don't believe that the Battle of Britain, from the German point of view, was connected with the beginning of Barbarossa. I think that this idea and this plan from Hitler was always on the card. Hitler was at Berchtesgaden. Our train, the train of the armed operations staff, was located at Bad Reichenhall, that's quite close to Berchtesgaden. And on this day, the 29th, Jodl, who himself also lived in Berchtesgaden, announced his visit to his staff, a seldom occasion. And we, in a mood of victory after the armistice, thought of getting some distinctions or promotions or something like that, and were shocked the more when Jodl came to our dining car. That was a place in which this communication by him was made. Had the doors locked up, and only three or four of us admitted. And then he suddenly, in his usual short and dry tones, told us about Hitler's intentions to attack Russia. There was a wave of protests from all sides, particularly with regard to Britain and the danger which must come from Britain as soon as we turned against the East and against Russia. But his answer only was almost the following. One day or the other, we have to go to war against Russia. The sooner the better, the better. Particularly now, on the height of our military strength, much better than to call, have to call the German people once more to the arms,
some years later. Jarmo, jaks mennä? Joo, joo, mä pikkasen vaan viimeistelen tätä talon maalausta. Sitten. Hei! Nonni. Jorma, etkö sä vaan unohtanut tota ovea? Miten se joku viisa sanoikaan? Pinoteksia pintaan, niin vanhakin näyttää nuoremmalta. Pinotex Extra. Öljypohjainen talomaali. Valtakunnassa kaikki hyvin. Katso taas hieman tavallisimpia hukkumistapauksia. Ensin Urho Uimari. Hän nyt naurattaa, kun kyllähän nyt meikäläinen tohon saareen jaksa on. Tai siis vaikka molempiin. Tsiikatkaa! Jaa, miten käy Uuno Uhmamielen? Tehkää sukot tilaa, kyllähän tää... Tila, tähän kyllähän näyttää meikäläinen pitämään. Tässä Lasse lorottelija. Rauhka, pikkuhetki nyt on yksi. Täytyy olla tässä. Hyvin tarkka. Kalle Katiskoija. Koukkuun mahdon, mä puhun jotain ja... 10 viime vuoden aikana hukkuneista noin 800 olisi pelastunut käyttämällä pelastusliivejä. Hei, ei näitten kanssa tarvitse ujostella. Ui rohkeasti liiviin vaan. Yksi, kaksi. No niin, herra Miettinen, että olette nyt vuoden verran käyttänyt tätä Olvin ykköstä. Kyllä. Miten on mennyt? Olvin kanssa kaikki on todellakin muuttunut paremmaksi. Suhde työhön ja pomoon, vaimoon ja kotielämään. No, kaverit tätä tietysti aluksi ihmettelivät. Hyvät katsojat, tässä teille elävä esimerkki siitä, mihin suomalainen mies pystyy, jos vain haluaa. Stalinin katseet olivat kauan olleet suunnattuina Latviaan, Liettuaan ja Viroon, sekä Bessarabiaan ja Pohjois-Bukovinaan. Nyt kun Hitlerin huomio oli kiintynyt muualle, hän miehittäne. Ensin Baltian maat ja sen jälkeen Romanialle kuuluneet alueet, sillä häntä huolestutti Romanian kuninkaan Karlen saksalaisystävällisyys, etenkin natsien lännessä saavuttaman menestyksen jälkeen. Vaikka Romanian öljy oli elintärkeää Saksan panssarivaunuille, lentokoneille ja laivoille, Hitler ei vielä uskaltanut ajatella yhteenottoa Neuvostoliiton kanssa, kun hänen joukkojensa pääosa oli yhä lännessä, eikä tämän vuoksi estänyt miehitys toimia. Sen sijaan hän lisäsi diplomaattista painostusta saadakseen Kaakkois-Euroopan valtiot Saksan liittolaisiksi. Syksyllä kutsuttiin Hitlerin luo vierailulle ensin Bulgarian kuningas Boris, sitten Romanian nuori kuningas Mikael, ja Jugoslavian prinssi Paul. Neuvostoliitto vastasi tähän saattamalla käytännöllisesti katsoen sotajalalle koko teollisuutensa, sillä kun länsisuunnalla kaatuneiden saksalaisten lukumäärä julkistettiin, neuvostojohto ei voinut olla huomaamatta, että se oli vain murto-osa puna-armeijan menetyksistä pienessä Suomen talvisodassa. Lokakuussa 1940 Mussolini hyökkäsi lisäksi Kreikkaan ja sota levisi siten Balkanille. Ikään kuin rauhoitellakseen itseään, Neuvostoliitto piti marraskuussa erityisen komean sotilasparaatin vallankumouksen vuosipäivän kunniaksi, vaikka sitä seuraavat Saksan sotilasattasiat saivat samalla nähdä,
miten vanhentunutta suuri osa maan kalustosta oli, varsinkin lentokoneet. Kun myöhemmin samana vuonna tuli tieto, että Romania oli viimein sortunut natsien houkutteluihin ja liittynyt akselivaltoihin, Neuvostoliitto syytti kiivaasti Saksaa hyökkäämättömyyssopimuksen rikkomisesta, sillä sehän velvoitti neuvotteluihin ennen uusien alueiden valtaamista. Tähän natsit vastasivat, ettei Moskovakaan ollut keskustellut Bessarabian ja muiden alueiden miehityksestä. Se oli Neuvostoliiton ja Saksan ystävyyden lopun alku, varsinkin kun Neuvostoliitto totesi, että Saksa toimitti salaa aseita Suomelle ja kuljetti joukkoja Suomen alueen kautta Pohjois-Norjaan. Hitler oli sitä paitsi solminut Italian ja Japanin kanssa sotilasliiton, väittäen sen suuntautuvan vain Yhdysvaltoja ja Englantia vastaan. Neuvostoliitto esitti tietenkin vastalauseen. Tilanteen selvittämiseksi Hitler kutsui Molotovin Berliiniin marraskuussa 1940. Vierailu muodostui tuhoisaksi Saksan ja Neuvostoliiton väleillä. Molotov asked that all his glasses and his plates should be boiled because he was afraid of being poisoned by bacteria. He was blunt in his remarks and he didn't spare Hitler at all. He was very Molotov, very uncompromising. Hardly smiling at all, reminding me of my mathematics teacher with the spectacles, hostile spectacles, looking at his pupil Hitler and saying, well, is our agreement, last year's agreement, still valid? And Hitler said thought it was a mistranslation. He said, of course, why not? And Molotov said, yes, I asked this question because of the Finns. You are on very friendly relations with the Finns. You invite people from Finland to Germany and you send missions there. And the Finns are very dangerous people. They undermine our security and we'll have to do something about that. And we are going to do something about that. Whereupon Hitler exploded and said, I understand you very well. You want to wage war on against Finland. And that is quite out of the question. Do you hear me? Impossible. Because my supplies of iron and of nickel and of other important raw materials would be cut. Because the Molotov and Hitler came not to agreement, Hitler could persuade himself and his advisors and the German people it is necessary to carrying out this crusade against Bolshevik in this year, in this time. Hitlerin ja Molotovin tapaamisen sanotaan vain luittaneen Hitlerin päätöstä murskata venäläiset. Neuvostoliiton ulkoministerin yhä ollessa Berliinissä Hitler antoi kenraaleilleen määräyksen suunnitella hyökkäystä toukokuun 15. päiväksi 1941. Kuukauden päästä heillä oli valmis suunnitelma, joka sai nyt nimen Operaatio Barbarossa. Keisari Fredrik Barbarossan mukaan, jonka Taru kertoo nukkuvan Kyffhäuser-vuoressa odottamassa kutsua aseisiin. Hitler joutui aluksi taivuttelemaan kenraalejaan, sillä hyökkäys Neuvostoliittoon, samalla kun Englanti vielä teki vastarintaa lännessä, merkitsi saksalaisille anteeksi antamatonta virhettä. Jopa Mein Kampf korosti, että sodankäynti useammalla kuin yhdellä rintamalla kerrallaan oli pahimpia sotilaallisia erehdyksiä. Hitler väitti kuitenkin, eikä aivan aiheetta tuolloin syksyllä 1940, että vaikka Englantia ei ollutkaan voitettu, se ei enää ainakaan sillä hetkellä muodostanut uhkaa. Sen vuoksi hänen mielestään lännessä ei ollut varsinaista rintamaa, ja ainoa rintama olisi siten idässä, edellyttäen, että sota käytäisiin nopeasti. Hitler ei kuitenkaan ollut tajunnut, mitä todella merkitsi Englannin selviytyminen ilmataistelusta. Hänelle ei ollut tullut mieleen, että sotilaallinen tilanne oli muuttunut ratkaisevasti sen jälkeen, kun hän oli pannut Barbarossa suunnitelman alulle. Luftwaffe oli kohdannut Englannin yllä vertaisensa, eikä enää ollut voittamaton ase kuten Puolassa ja Ranskassa. Saksan armeijan taisteluhenki oli silti huipussaan, ja kenraalit saivat intoa, kun Hitler tuhlaili heille mitaleja ja kunnianosoituksia, sekä lupasi feodaaliruhtinaan tavoin heille laajoja palkkioita idästä. He olivat valmiit menemään minne hän halusi. Hän oli kirjoittanut vuosia aikaisemmin, armeijat eivät ole olemassa rauhanvalmistelua, vaan ainoastaan voitokasta sotimista varten.
Hitler päätteli, että Englanti pani toivonsa Neuvostoliittoon ja Yhdysvaltoihin. Jos Neuvostoliitto joutuisi pois pelistä, silloin ei Englannilla olisi apua Yhdysvalloistakaan, koska Japanin mahti kasvaisi suuresti Kaukoidässä, eikä Yhdysvallat uskaltaisi ryhtyä taisteluun muulla suunnalla. Sen vuoksi Neuvostoliitto oli nopeasti tuhottava. Keväällä 1941 Saksan armeija oli yhä voittamaton, erinomaisesti varustettu ja koulutettu taistelukoneisto, joka oli saanut kokea vain voittoja ja nimenomaan nopeita voittoja. Kenestä oli tulevan sen seuraava uhri? Se ei voinut marssia Englantia vastaan, ei ainakaan maitse, eikä maihin nousu ollut Hitleriä houkutteleva ratkaisu. Oli kuin magneetti olisi vetänyt sitä ainoaa Euroopassa jäljellä olevaa vastustajaa kohti, samalla tavoin kuin aikoinaan Napoleonin joukkoja, kun nekin olivat jääneet voimattomina kanaalin rannalle, itään, kauas itään, kohti arvoituksellista, rajatonta Venäjän maata. Vuonna 1941 Neuvostoliitolla oli maailman suurin armeija. Panssarivaunujen lukumäärä oli suurempi ja lentokoneiden määrä yhtä suuri kuin kaikilla muilla maailman armeijoilla yhteensä. Puutteistaan huolimatta se oli paremmin varustettu kuin Saksan sotavoimien aikaisemmat uhrit, ja sen uudistaminen Suomen talvisodan fiaskon jäljiltä oli päässyt hyvään vauhtiin. Mutta miten mahtoi olla taistelutahdon ja armeijan johdon laita? Hitler arveli tietävänsä vastauksen. Tarvitsee vain potkaista oveen, niin koko lahonnut neuvostorakennus luhistuu kasaan, hän sanoi kenraaleilleen, ja nämä uskoivat. Neuvostojohto puolestaan ajatteli, että vielä oli voitettavissa aikaa, niin että armeija olisi valmis väistämättömään taisteluun, vaikka saksalaisten joukot olivat maaliskuussa jo Unkarissa, Bulgariassa sekä Romaniassa. Myös Jugoslaviasta näytti tulevan natsien satelliitti, kunnes 27. maaliskuuta Belgradissa tapahtui brittien tiedustelupalvelun tuella vallankaappaus, jossa natsiystävälliset piirit syrjäytettiin. Yllättäen Moskova tunnusti heti uuden hallituksen ja teki sen kanssa ystävyys- ja hyökkäämättömyyssopimuksen. Hitler hyökkäsi Jugoslaviaan heti tämän jälkeen selvästikin raivostuneena vallankaappauksesta, koska hän nimitti hyökkäystä kosto-operaatioksi. Kiukustuminen koitui hänelle turmiolliseksi, sillä kosto-operaatio merkitsi Barbarossa-operaation siirtämistä noin 5 viikolla. Ne viikot osoittautuvat myöhemmin samana vuonna kohtalokkaiksi, kun varhain tulleen talven lumet lamauttivat hänen panssarijoukkonsa Moskovan porteilla. Nyt Neuvostoliitto vain seurasi sivusta, kun Luftwaffe armotta hävitti sen uuden liittolaisen pääkaupunkia. Saman tien saksalaiset marssivat myös Kreikkaan. Neuvostoliitto ei edelleenkään reagoinut. Hitler ja hänen kenraalinsa panivat varmasti merkille tämän passiivisuuden. Se sai heidät entistäkin päättäväisemmiksi. Hyökkäys Neuvostoliittoon tuntui olevan vain ajan kysymys. Mutta kun englantilaiset ja amerikkalaiset diplomaatit yrittivät varoittaa Stalinia siitä, että saksalaiset keskittivät joukkojaan rajoille, tämä vain kohautti olkapäitään ja sanoi, että kyseessä oli brittien juoni Saksan ja Neuvostoliiton välien rikkomiseksi, olkoonkin, että yhteenotto oli väistämättä edessä. Stalinin omat tiedusteluagentit olivat lähettäneet Saksasta tietoja Hitlerin aikeista jo vuoden alusta lähtien, mutta näistäkään ilmoituksista Stalin ei välittänyt. Vapunpäivän sotilasparaati oli Moskovassa kuitenkin erityisen vaikuttava. Ikään kuin jälleen olisi tahdottu rauhoitella kansaa itsepintaisista Saksan ja Neuvostoliiton välistä sotaa ennustelevista huhuista. Saksan lähettiläs puolestaan ilmoitteli niistä tunnollisesti Berliiniin, sillä hänelle ei ollut uskottu salaista Barbarossa suunnitelmaa. 4 päivää myöhemmin Stalin kuitenkin sanoi Moskovan sotakorkeakoulusta valmistuneille upseereille, että oli varauduttava yllätyshyökkäykseen, joka voi tulla Saksan taholta milloin tahansa. Nyt hän otti itselleen neuvostohallituksen puheenjohtajan tehtävät
pysyen samalla yhä puolueen johtajana. Diplomaattisessa toiminnassaan Neuvostoliitto keskittyi yhä lepyttelemään saksalaisia kaikin keinoin ja vältti antamasta minkäänlaista aihetta hyökkäykseen, toivoen näin saavansa siirretyksi hyökkäyksen ajankohtaa joko talveen, jolloin taisteluolosuhteet olisivat neuvostosotilaille suotuisat, tai kevääseen 1942, jolloin puna-armeijan uudistukset olisi saatu viedyksi loppuun. Niinpä Saksaan toimitettiin viljaa sekä raaka-aineita, jotka muutaman viikon kuluttua tulivat takaisin granaattien ja pommien muodossa. Kaikki Berliinistä esitetyt pyynnöt täytettiin huolimatta siitä, loukkasivatko ne kansallista ylpeyttä. Jopa Saksan tiedustelukoneiden lisääntyviltä tunkeutumisilta Neuvostoliiton ilmatilaan ummistettiin silmät. Ilmoituksia loukkauksista tuli 500, mutta yhdenkään vuoksi ei esitetty vastalauseita. Kantalinnoitteiden rakentamista hidastettiin, ettei saksalaisia loukattaisi. Neuvostoliiton vakoilijat laskivat kuitenkin, että rajan länsipuolelle oli alle 150 kilometrin läheisyyteen ilmestynyt peräti 300 vastarakennettua kiitorataa. Niistäkään tiedoista ei Moskova ollut välittävinään. Saksalaiset vakuuttelivat, että joukkojen keskitykset oli tarkoitettu vain hämäämään Englantia, jonne suunniteltiin hyökkäystä kesällä. Vielä 14. kesäkuuta, kun Saksan valtaaman Puolan osan metsien piilossa odotteli 3 miljoonaa miestä sekä tuhansittain tykkejä ja panssarivaunuja, Stalin torjui julkisesti kaikki pelot saksalaisten hyökkäyksestä ja vakuutti luottamustaan Saksan ystävyyteen ja hyvään tahtoon yhtä liikuttavan tyynnyttelevästi kuin Chamberlain Münchenistä palatessaan. Viikon päästä sunnuntaina, 22. kesäkuuta, kello 3 aamulla, saksalaiset hyökkäsivät. Kymmenen tuhannen tykin suuliekit valaisivat koko itäisen taivaan Itämereltä Mustalle merelle. Granaatti ja pommisade lakaisi syrjään hämmentyneet neuvostosotilaat. Hyökkäysvaunujen melun herättämät etujoukot kaatuivat sitä mukaan, kuin ne yrittivät suojautua korsuihinsa ja bunkkereihinsa. Saksalaiset sähköttäjät sieppasivat pitkin rintamaa aina saman viestin. Meitä tulitetaan, mitä teemme. Neuvostoliiton esikunnasta tullut vastaus kuului useimmiten, olette varmaan järjiltänne, miksi ette lähettänyt viestiä salakielellä. Neuvostoliiton puolustus oli sattumanvaraista ja riippui suuressa määrin paikallisten komentajien aloitteekkuudesta. Vain kovin harvat uskalsivat ryhtyä tarvittaviin toimiin. Vaikka hyökkäys oli jo jatkunut useita tunteja ja Hitler oli ilmoittanut siitä maailmallekin, neuvostojoukkoja kiellettiin yhä ylittämästä missään tapauksessa Saksan rajaa tai avaamasta tykkitulta. Lentäjiä kiellettiin menemästä Suomen tai Romanian alueelle, eikä Saksankaan alueelle saanut lentää 100 kilometriä edemmäksi. Sillat vallattiin vahingoittumattomina. Niiden tuhoamista ei ollut edes valmisteltu. Saksalaisilla oli lisäksi ehdottomasti ylivoimainen miesvahvuus ja tulivoima niissä kohdissa, joissa panssariiskut pantiin toimeen. Ensimmäisenä päivänä 3 Neuvostoliiton jalkaväkidivisioonaa tuhottiin kokonaan ja 5 hajotettiin. Toisena päivänä Neuvostoliitto oli menettänyt 2000 lentokonetta, joten maailman mittavimmat ilmavoimat oli lähes tuhottu.
rajoilla olleet joukot puhistuivat, kun niitä ei enää suojattu ilmasta käsin. Ensimmäisen viikon aikana saksalaiset etelivät yli 500 kilometriä ja olivat jo yli puolimatkan päässä Moskovasta. Miljoona venäläistä sai surmansa ja miljoona jäi vangiksi kahden ensimmäisen viikon aikana. Viikkojen kuluessa Neuvostoliiton tappiot kasvoivat niin, että saksalaistenkin oli vaikea uskoa tällaista ihmishenkien tuhlaamista mahdolliseksi. Mutta ainakin yksi saksalaiseversti aavisti asioiden oikean laidan kirjoittaessaan kotiin. Saksan armeija on Neuvostoliittoon hyökätessään kuin norsu muurahaispesän kimpussa. Norsu tappaa tuhansia, kenties miljoonia, mutta häviää lopuksi määrättömiä muurahaislaumoja vastaan, jotka kalvavat sen luihin asti. Barbarossa suunnitelman toteuttamisen ensimmäisinä viikkoina saksalaiset tunsivat etenevänsä voitosta voittoon. Kukaan ei voinut ajatellakaan päinvastaista, kun panssariyksiköt ilmoittivat Hitlerille päivittäisistä etenemisistä. Saksalaiset valloittivat kuukaudessa yli 1 000 000 neliökilometrin suuruisen alueen. Se oli 2 kertaa suurempi kuin heidän oma maansa. Leningradin ja Moskovan valtaaminen ja Uralille eteneminen näytti olevan heille enää vain ajan kysymys. Kuka olisi silloin arvannut, että nämä samat itsevarmat panssarijoukot luhistuisivat Stalingradin luona, että ne lyötäisiin hajalle Kurskin liepeillä, ja että 4 uuvuttavan, verisen ja tuhoisan vuoden jälkeen oltaisiin jälleen Berliinin luhtamassa. Tässä vaiheessa se kuului vielä tulevaisuuteen, kammottavaan tulevaisuuteen. Tuona koleana kesäkuun 22. päivän aamuna 1941, kun neuvostosotilaat yrittivät hädissään puolustaa kotimaataan. Hitler kerskaili kenraaleilleen: kun Barbarossa käynnistyy, koko maailma pidättää henkeään. Kun Barbarossa oli ohi ja Hitler kuollut, maailma pidätteli yhä henkeään ja pidättelee vielä tänä päivänä.